Hallelujaa. Mikäs meidän on ollessa? On ihanaa olla yhdessä ja on ihanaa olla Jumalan yhteydessä. Ja ajatelkaa, minkälainen juttu meillä on ensi sunnuntaina, äitien päivänä. Meillä on ylistysvieraana Ademar de Campos, joka on Brasilian tunnetuin ylistysjohtaja, joka on jättiseurakunnan pastori ja johtaa meillä ensi sunnuntaina ylistystä. Ei hassumpaa, vai mitä? Nyt pidetään sellainen, että mä vähän niin kuin ensin opetan tästä alueesta, joka on lehdessä mainittu. Ja mä toivon myös, että sä koko ajan sinä, joka mietit semmoista omaa elämääsi ja sitä, että voisitko sä tulla uskoon tai voisitko sä uudistua uskossa, voisitko sä palata. Niin mieti jo nyt valmiiksi, että sitten kun tää loppuu, niin sitten mä oon valmis. Tai mä pyydä jo nyt Jumalalta, että hei, jos se on nyt sun tahtos, niin osoita se mulle. Laita mun elämäni jotenkin niin semmoiseen tilanteeseen, että ei tässä mitään muuta mahdollisuutta voi olla. Ja kun Jumala johdattaa juuri näin, hän antaa monenlaisia asioita, mutta ennen kaikkea hän haluaa johdattaa sut lähelle itseään, omakseen. Se on hänen niin kuin semmoinen prioriteetti numero yksi. Ja siksi kaikki tämä, mitä tapahtuu, aina tähtää siihen, että sä voisit löytää rauhan sielullesi. Voisit löytää yhteyden häneen. Voisit elää siitä yhteydestä, mikä on parasta, mitä voi olla. Mitä enemmän sä opit tuntemaan Jumalan, mitä enemmän hän saa olla sinulle kaikki kaikessa, sitä enemmän sun elämässä on sitä, että elämä tuntuu elämisen arvoiselta ja semmoista, että nyt mä elän oikeaa elämää. Niin siellä meillä päin sanottiin, että oikeaa elämää eikä mitään kituelämää. Oikeaa elämää. Nyt tästä näkökulmasta ja monesta muusta puhutaan siitä, että miten pitäisi oikein suhtautua näihin kokemuksiin. Kun me ollaan Nokia missiolla tämmöistä kokemuskristillisyyttä. Ollaan. Halutaan kokea kaikenlaista. Ja sitten jotkut saattaa sanoa, että ei semmoinen ole mistään kotoisin semmoinen kokemuskristillisyys. Että kokemukset ovat semmoisia, että niitä tulee ja menee vähän niin kuin tunteissa. Että ei tunteisiin voi turvautua tai antaa niiden ohjata, koska tunteet tulee ja menee. Mutta tämä on tärkeä asia, koska jos se usko on vaan niin kuin pääntietoa, niin okei, no sitten voidaan käydä kerran viikossa kuulemassa esitelmä uskonnosta tai esitelmä Jumalasta tai jotain semmoista. Mutta kun sä luet Raamattua edes yhden luvun, niin sä huomaat, että se Raamattu tähtää siihen, että tää sun käytäntös, se mitä sun arkipäiväs on, se voisi muuttua. Tai se olisi jotain sellaista, jolla olisi todella sitä samaa merkitystä, mitä Raamatulla on. Mitä meidän pitäisi ajatella kokemuksista? Me oltiin Markuksen kanssa, oliko se viikko pari sitten tuolla Helsingissä siellä semmoisessa konferenssissa. Ja mä istuin siellä konferenssissa. Mä yhtäkkiä huomasin, että kaikki puhuu. Tietenkin rupeaa tulemaan monia semmoisia ihan pieniä yksityiskohtia. Ja vaan yhtäkkiä tajusin, että hei, nämä kaikki puhuu. Ja tuli semmoinen niin kuin informaatiotulva taivaasta.
Ja jos vaan sanoo, että okei, tuo nyt oli vaan tuommoinen ajatus, tuo voi skipata, tuo nyt oli tuommoinen ajatus. Mutta kun tulee 100 ajatusta, niin siinä on hirveä työ skipata niitä pois. Ei näin nyt varmaan ole Jumalasta, tämä on vaan varmihan. Kun taivaassa haluttaisiin puhua aivan hirveästi meille. Ja meidän ongelma on se, niin kuin Jeesus nuhtelee, että meidän korva on... Me ollaan hitaita kuulemaan, hitaita näkemään, hitaita ymmärryksissä ja ollaan, niin kuin täällä sanottiin, kovaa sydämissä. Nämä kaikki vaikuttaa siihen, että meidän on vaikea ensinnäkin kuulla Jumalaa, mutta myös sen kuulemisen kautta nähdä arkipäivässä, joka päivässä elämässä sitä, mitä se on, että Jumala puhuu. Nyt on Raamatun kohtana hebrealaiskirje. Siinä on tänään siterattu moneen kertaan. Mutta nyt... Hebrealaiskirje, 3. luku ja jakeesta 7 eteenpäin. Mä pysyn koko ajan siinä, että jos sulla on Raamattu, niin sun ei tarvitse lehteillä sinne sun tänne, vaan pysytään ihan koko ajan siinä. Mutta mennään aikamoisia harppauksia. Ei lueta ollenkaan kaikkea, mutta muutamia jakeita. Ja katsotaan näitä jakeita sen niin kuin semmoisen kokemuksen näkökulmasta, että mistä on kysymys, jos meidän pitäisi niin kuin... ajatella, että on hengellisiä kokemuksia. Mistä on kysymys, kun me ajatellaan sitä, että saataisiko me niitä jotenkin lisää tai pitäisikö meidän niitä jotenkin torjua tai mitä ajatella. Jakeesta 7 ja jakeesta 7 ja 8. Sen tähden, niin kuin Pyhä Henki sanoo, tänä päivänä, jos te kuulette hänen äänensä, älkää paaduttako sydämiänne niin kuin teitte katkeroituksessa kiusauksen päivänä erämaassa. Ja sitten se lause jatkuu, mutta mä pysäytän tähän, koska se jae pysähtyy tuohon. Eli tässä sanotaan, sen tähden niin kuin Pyhä Henki sanoo, tänä päivänä, jos te kuulette hänen äänensä. Eli siis on mahdollista kuulla Jumalan ääni. Mutta siinä on tällainen jännä sana kuin jos siinä välissä. Ja mä uskon, että tämä on yksi semmoinen ongelma, mikä meillä on siinä kokemuksellisissa Jumalan äänen kuulemisissa, on se, että tämä jos... on niin vahvasti läsnä. Ja me nyt jotenkin katsotaan sitä, miten tämä jos voisi enemmän ja enemmän meidän arkisessa elämässä vaihtua kuniksi. Josista, jos-sanasta, kun-sanaksi. Ja tässä Raamatun kohdat, se on jo ensimmäiset 2 tärkeää asiaa, jotka vaikuttaa siihen, että niistä meidän Jumalan äänen kuulemisen kokemuksista ja muistakin kokemuksista tulee totta. Ja eivätkä ne ole jotenkin vaan jotain haihattelua tai meidän kuvittelua tai jotain sellaista, johonka ei voi perustaa asioita. Ne todistaa yhdessä, ne liittyy kaikki yhteen, mutta tässä on ensimmäiset 2 sanaa, jotka on tärkeitä. Älkää paaduttako sydämiäni niin kuin teitte katkeroituksessa ja kiusauksen päivänä. Ole varma, että kun Jumala haluaa sut semmoiseen kokemukselliseen kristillisyyteen, niin ihan samaan aikaan saatana haluaa sut katkeraksi. Hän haluaa sut jollain tavalla jostain syystä sellaisille paikalle, jossa sä oot katkera. Ja näyttää siltä, että on ollut paljonkin maailmassa semmoisia seurakuntia tai yhteisöjä, jotka on kokenut valtavia Jumalan siunauksia. Jumala on ollut läsnä ja ihmiset on, niin kuin me täällä, tehnyt parannusta tai kokeneet Pyhän Hengen voiman ja läsnäolon. Mutta eipä aikaakaan, kun on tullut paratiisin käärme, joka on sanonut, että onko Jumala tosiaan näin sanonut ja mitä sä ajattelet tuosta toisesta, että onko tuon oikein vai ei. Helposti siellä, missä Jumalan puhetta kuullaan, siellä missä sitä otetaan halukkaasti vastaan, tulee saatana, joka laittaa meidät ja maailmassa on niin paljon... yhteisöjä, jotka ovat entisiä hengessä olleita yhteisöjä, jotka ovat nyt katkeroituneet tai jotenkin muistelevat kärsimänsä pahaa tai näkevät jotenkin niissä muissa jotain semmoista, joka tuo katkeroitu. Toinen on kiusaus.
Muistatte Jeesuksen kylväjän vertauksen. Siinäkin sanotaan, että ihan alussa joku Jumalan sana kylvetään, niin tulee maailman houkutukset, kiusaukset, tulee huoli taloudesta, tulee monenlaiset semmoiset asiat, jotka vie meidät pois siitä sanan yhteydessä. Tässä meille opetettiin siitä, kuinka me saadaan huolet jättää, mutta me saadaan myös pyytää, että kiusaukset, erilaiset sellaiset asiat, jotka vie meitä poispäin Jumalasta, jotka niin kuin on korvikkeena sille Jumalan tuntemiselle, Jumalan läsnäololle ja tämmöisen kokemuksellisuudelle myös, niin ne antaa toisenlaista kokemusta. Mutta kun Jumala armossaan saa vaikuttaa sulle niin, että sä yhä uudestaan, joka päivä teet sitä parannusta, joka päivä lähdet pois siitä, että sä katsot niihin kiusauksiin, niihin houkutuksiin tai siihen katkeroitumiseen, lähdet ja etsit häneltä rauhaa, etsit häneltä toivoa, etsit sitä, että hän puhuu, kun hän puhuu. Kohta 2. Jae 13 ja 14. Vaan kehoittakaa toisianne joka päivä niin kauan kuin sanotaan tänä päivänä, ettei teistä kukaan synnin pettämänä paatuisi. Sillä me olemme tulleet osallisiksi Kristuksesta, kunhan vain pysymme luottamuksessa, joka meillä oli alussa, vahvoina loppuun asti. Toinen asia, mikä liittyy kokemuksiin, siihen, että me kuulemme Jumalan ääntä, että me näemme hänen toimivan, että me saamme arkielämässä. Kokemuksellisuus on sitä arjen kristillisyyttä. Kun me näemme siellä, niin siihen liittyy tämä luottamus. Ai että se on ihana, kun saa semmoisia yhä enemmän semmoisia kokemuksia siitä, että mä voin luottaa. Ja ne kasvattaa mua siihen, että niin kun erilaisista asioista tulee semmoisia. Ja tiedätkö, se on niin mahtavaa se, kun hän tietää jo ne kaikki etukäteen. Oikein pelästyin viime viikolla, kun mulla oli sellainen tilanne, että mä yhtenä päivänä siirsin yhtä tuolia 20 senttiä, pums. Mä ajattelin, että no, se on nyt siirretty ja se on nyt tossa, eikö se musta oikein siihen, se on parempi siinä toisessa paikassa, mutta mä jätin sen kuitenkin siihen. Seuraava päivänä mä kurotin yhtä asiaa ja mä tipuin, kaaduin. Ja jos se tuoli ei olisi ollut siinä paikassa, missä se yleensä olisi, niin se olisi ollut kuin kiljotiini. Päivää aikaisemmin mä jostain syystä siirsin sen vaan. Jumala haluaa, että me eletään luottamuksessa. Että hän tahtoo kylvää luottamuksen perusteella. Me uskalletaan kokea myös, eikö niin? Ajatellaan lasta, pientä lasta. Jos se luottaa äitiin ja isään, niin sehän voi tehdä vaikka mitä. Ja se voi iloita, se voi kiukutella, se voi tehdä kaikenlaisia kokemuksia. Se voi produsoida, tuottaa tämä lapsi. Mutta jos ei se luota vanhempi, niin ei se uskalla olla iloinen, ei surullinen, ei mitään. Luottamus Jumalan mahdollisuuksi on tärkeä, kun me ajatellaan kokemuksia. Number 3, 3. Mennään lukuun 4 ja sinne jakeeseen 2 ja 3. Sillä hyvä sanoma on julistettu meille niin kuin teillekin, mutta heidän kuulemansa sana ei heitä hyödyttänyt, koska se ei uskossa sulautunut niihin, jotka sen kuulivat. Sillä me pääsemme lepoon me, jotka tulimme uskoon niin kuin hän on sanonut. Ja niin edelleen. Mutta ennen kaikkea tässä on tämä sana, että sillä hyvä sanoma oli julistettu meille niin kuin heillekin, mutta heidän kuulemansa sana ei heitä hyödyttänyt, koska se ei uskossa mitä sulautunut heidän niihin, jotka sen kuulivat.
kokemuksellisuudessa siinä, että me koetaan Jumalan läsnäolo, on sitä, että Jumalan sana sulautuu meihin. Me ollaan nyt missiossa, yritetään sitä, että me että luettaisiin päivittäin Raamattua, se daily devotion. Ja jos et sä ole lukenut Raamattua päivittäin, niin rupea lukemaan. Ja anna sen, lähde siitä asenteesta, että Jumala puhuu sanansa kautta. Ja ainakin mulle on ollut tässä tämmöisessä karismaattisen herätyksen piirissä ehkä kaikkein ihanin kokemus se, että mä oon oppinut kuulemaan, että Jumala puhuu sanassaan ja monella muulla tavalla. Mä olin pitkään pappina ja mä en tajunnut sitä, että Jumala puhuu. Ja kun mä sain kokea näitä kaikenlaisia vaikeuksia, sairauksia ja mahdottomuuksia, niin niiden aikana Jumala opetti mulle, että hän puhuu. Että hänen sanansa on elävää. Tämä on kirjoitettu satoja, tuhansia vuosia sitten tuo sana. Mutta se onko nyt tätä päivää? Ja sen saa ottaa vastaan. Ja se niin kuin sulautuu, se menee. Puhutaan Jumalan sanan syömisestä jopa. Siellä vanhassa testamentissa profeetta söi sanaa. Ja ilmestyskirjassa Johannes söi sanaa. Se sana, että se tulee sulautua meihin. Ja tässä sanottiin, että sillä sanoma on julistettu meille niin kuin heillekin, mutta heidän kuulemassa sana ei hyödyttänyt, koska se ei uskossa sulautunut niihin, jotka sen kuulivat. Siksi meidän pitää viljellä Jumalan sanaa ja pyytää, että Pyhä Henki armossaan tulee ja koskettaa ja tekee sen sanan eläväksi. Number 4. Jakeet 11 ja 12. Ahkeroikaamme siis päästä siihen lepoon, ettei kukaan lankeaisi seuraamaan samaa tottelemattomuuden esimerkkiä. Sillä Jumalan sana on elävä ja voimallinen ja terävämpi kuin mikään kaksiteräinen miekka ja tunkee lävitse, kunnes se erottaa sielun ja hengen nivelet sekä ytimet. Siitä voisi paljon puhua, mutta nyt nämä viimeiset sanat on ne, jonka mä nyt kiinnitän huomiota. Ja on sydämen ja aivoitusten tuomitsija. Motiivit. Kun Jumala alkaa puhua meille, kun me saamme erilaisia kokemuksia siitä, että hän tosiaan elää, niin Jumalan sana menee syvälle. Menee sinne ytimiin asti. Mutta menee sinne, missä tässä sanotaan näin, että ja on sydämen ajatusten ja aivoitusten tuomitsija. Kun Jumala tekee meistä sellaisia käveleviä esimerkkejä hänen läsnäolostaan, niin hän menee, se on ihan pakko mennä sinne meidän motiveihin, meidän ajatuksiin, siihen, mitä me tehdään. Ja tämä tekeekin siitä niin kuin pikkusen vaikean, että olisi aika kivaa niin kuin vaan näytellä, minä koen nyt kaikenlaista, mutta jos sydämessä sitä eppäs koe, väärin menee. Jos siinä on ristiriita, niin, mutta sä et myös itse tiedät sen, mutta oot nähnyt muista myös. Ja tämä on se ongelma, mikä tulee siitä katkeroitumisesta, että joskus on jotain koettu. Ja sitten ajatellaan, että se on se kokemuksen mittari ja se on se, mitä meidän pitää, niin kuin se vanha esimerkki oli, että kun rukoiltiin ihmisten puolelta, ei mitään tapahtunut. Sitten kerran tapahtuikin. Sitten ruvettiin, että mikä ihme tässä nyt on, että nyt tapahtuikin. Niin huomattiin, että käsi oli juuri oikeassa asennossa. Ja siitä tuli oppi, että kun rukoillaan ihmisten puolesta, käsi pitää olla tässä asennossa, sitten se toimii. Me ollaan niin halukkaita luomaan erilaisia semmoisia niin kuin tapoja, koska ne niin kuin suojelee meidän motiveita. Mutta Jumalan sana on armoton siinä. Jumalan sana on armoton näkemään sun motiivit, sun sisäiset kysymykset, sen mikä sua ajaa eteenpäin, mikä draivaa sua eteenpäin, mikä sua. Ja tämä, että Jumala alkaa toimia, niin se tapahtuu niin kuin kahdella suunnassa. Se alkaa näkyä ulospäin, monenlaisissa asioissa. Sä tuut
sä tulet käyttämään armolahjoja, sä saat ilmestyksiä, sä tässä näkyy ja kaikkea semmoista. Mutta samalla hän menee sanassaan syvälle ja näyttää sen, että minussa, se on minun lihassa, niin on mitään hyvää. Ja kun aina kun tulee jotain tämmöistä niin kuin kokemusta, niin ajattelee, että kyllä se vähän nyt mustakin riippuu. On mä nyt aika hyvä. Okei, kyllä siinä on hirveän paljon Jumalasta, mutta olisiko ihan pikkusen kuitenkin mustakin vähän. Ja tää on roskaa, se ei ole yhtään susta kiinni. Ikävä kyllä. Nyt tulee paha paikka. Tämä on nyt number 6. Kun meillä siis on suuri ylimmäinen pappi, läpi taivasten kulkenut Jeesus, Jumalan poika, niin pitäkäämme kiinni tunnustuksesta. Sillä ei meillä ole sellainen ylimmäinen pappi, joka ei voi sääliä meidän heikkouksiamme, vaan joka on ollut kaikessa kiusattu samalla lailla kuin mekin, kuitenkin ilman syntiä. Yksi kaikkein suurimpia esteitä sille, että ihmiset ei koe mitään, on se, että he on liian syntisiä. No ne voi kyllä sanoa, että okei, synnit on anteeksi ja niin edelleen. Mutta se semmoinen syvä sisäinen häpeä, syvä sisäinen riittämättömyys ja semmoinen, että ja saatana on tässä aivan tosi ovella. Se kuiskaa sulle ihan pikkusen, että ei kuule, kyllä nyt muut, mutta et sinä. Muista, mitä sä oot tehnyt. Muista, minkälainen sä oot ollut. Tai jotain semmoista, siis sitä, että... Ja Raamattu sanotaan, että saatana muistaa kaiken. Ja hän ei niin kuin jätä sitä, että hän muistuttaa siitä. Hän on meidän syyttäjä ja hän on myös valehtelija. Hän syyttää meitä siitä, mitä... No okei, me ollaan tehty, mutta me saadaan anteeksi. Me saadaan lähteä uudestaan. Se parannuksen teko on myös sitä, että me saadaan lähteä uudestaan, niin kuin puhuttiin. Mutta se myös valehtelee. Se valehtelee, että sulla ei ole oikeusta tulla... kokevaksi kristityksi, koska sä oot niin paha, tai sä oot niin huono, tai sä oot kuitenkin jotenkin outo. Jotenkin, jotain on pielessä. Ja tää niin kun kaakertaa sun sydäntä, että ai, siellä on jotain pielessä. Ja sitten tulee semmoinen tunne, että tämä on, niin on semmoista tekopyhyyttä, että en mä voi lähteä. Oi, mä koen erilaisia asioita. Ja tämän ristiriidan kanssa. Mutta tiedätkö, että sinä saat olla armahdettu syntinen. Sinä saat kaikki syntisi, anteeksi. Hän puhdistaa sinut kaikesta vääryydestä, kaikesta. Ja miksi hän tekee niin? Koska hän oli kaikessa kiusattu, niin kuin sinä ja minä. Hän voi ymmärtää sen, missä sinä olet, mutta hän ei vaan ymmärrä sitä, vaan hänellä on ratkaisu siihen. Ja ajattele, miten ihanaa on, että ne sun entiset elämät tai entiset synnit ei ole jotenkin se este, vaan siksi hän menee niihin motiveihinkin, että meidän koko elämämme saisi olla todistusta hänestä. Ja nyt mennään 7. kohtaan, joka on viimeinen kohta, joka räjäyttää pankin. Pankinkin pitää antaa 10, jos se räjähtää. Tämä on ihana Raamatun kohta. Käykäämme sen tähden uskalluksella armon istuimen eteen, että saisimme laupeuden ja löytäisimme armon avuksemme oikeaan aikaan. Ilmestysmajassa oli se kaikkein pyhin ja siellä oli se siellä ne kerubit siellä liitun arkun päällä. Siinä oli semmoinen niin kuin paikka, jossa Jumala ilmestyi. Ja sinne oli
paha paikka mennä, koska ylipapitkin saattoi tuota kuolla siinä, kun ne meni kerran vuodessa, niin kun, jos oli jotain pielessä. Oli vaikea mennä sinne, mutta nyt Jumala ja siellä ylipappi sai nähdä Jumalan kirkkaudessa, nähdä Jumalan niin kuin elävän hengen. Käykäämme, Jeesus kehottaa hebrealaiskirjan kirjoittajan käyttää, käykäämme sen tähden uskalluksella sinne armon istuimen eteen, että saisimme mitä? Laupeuden ja löytäisimme armon. Kokemus kristillisyys on sitä, että me löydämme armon. Että me löydämme armon omalla kohdallani, että minä olen armahdettu. Ja kun minä olen saanut armon, eli ansaitsematon rakkaus on tullut minulle, minua varten. Niin minä saan siitä ansaitsemattomasta rakkaudesta elää ja ottaa sen itselleni. Ja kun se ansaitsematon rakkaus on minulla, siellä minussa, niin se saa aikaan sen, että tämä armo tekee niitä tekoja minussa. Niin ne armolahjat alkavat toimia. Miten ne toimivat? Avuksemme. Ne toimivat sinun avuksesi ja sinun kauttasi muiden avuksi. Milloin ne toimivat? Oikeaan aikaan! Hallelujaa! Siis tämä on maailman yksinkertaisinta. Sulle sisälle, sinun puhdistettuun sydämeesi saa tulla Jumalan läsnäolo ja armo, siis ansaitsematon rakkaus. Ja tämä ansaitsematon rakkaus tekee sinulle hyvää. Ja Raamattu sanoo, että Pyhän Hengen läsnäolo antaa meille ilon ja rauhan sydämeen. Ja kun ne on siellä, niin ei muuta kuin säteilemään vaan. Sä saat säteillä sitä, mikä on sulle lahjaksi annettua. Lahjaksi olette saaneet, lahjaksi antakaa. Antakaa sitä, mitä olette saaneet. Ja ei muuta kuin, on vähän niin kuin mikä se on nämä Spider-Man tai Batman tai muut, että saa vaan niin kuin levittää viitat pois, että ottakaa vastaan. Ja mitä enemmän sä saat elää armosta siitä, että sä olet armahdettu, että sä oot vapaa, että sä oot Kristuksen oma, sitä enemmän sä myös haluat avuksesi sitä. Sä tulet riippuvaiseksi siitä, että Jumala puhuu. Ja ei, Jumala ei mitään muuta niin paljon halua. He calls me friend. Hän kutsuu mua ystäväksi. Hän haluaa, että mä oon hänen ystävänsä, että mä siis yhteistyössä hänen kanssaan työskentelen. Ja mikä on se, mitä tapahtuu, on, että se tapahtuu oikeaan aikaan. Milloin on oikea aika? Tänään on oikea aika. Ja huomenna on oikea aika. Ja ylihuomenna on mahdollisesti oikea, sitä emme tiedä. Mutta tänään auttaa Herra. Millä tavalla tämä Raamatun tutkiskelu alkoi? Sen tähden, niin kuin Pyhä Henki sanoo, tänä päivänä, jos. Ja nyt, kun sä oot armosta pelastunut, kun sä saat jättää katkeroidun, sä saat jättää kiusaukset, sä saat elää luottamuksesta, sä saat sulautua yhteen sanan kanssa. Sun motiivissa on paljastettu ja sun motiiviksi on tullut se, mitä Jumala on sanonut. Sun lankeemukset on hoidettu. Ei muuta kuin ottamaan se armo, ansaitsematon rakkaus vastaan ja anna sen säteillä. Anna sen inspiroida sut. Anna sen tulla sun ajatuksiin, tunteisiin, mieleisi, käytökseisi. Anna sen vaikuttaa niin, että jokainen ihminen, joka tulee sua vastaan, kokee sen armon. Että Jumala rakastaa jokaista ihmistä ansiotta. Siksi, että hän vaan päättää rakastaa. Ja sinä saat olla sen rakkauden ränni. Tämä Nokia-missio alkoi tämmöistä ränniherätyksestä. Ja me ollaan edelleen siinä.
Ja nyt me nostaan kaikki ylös. Eli hei, tämä on niin yksinkertaista, että jos sulla puuttuu tämä tämmöinen kokemuksellinen yhteys Jumalaan, jos sulta puuttuu ne asiat, jotka puuttuu, niin tule tänään tähän hetkeksi. Anna elämäsi sinne korjaamolle. Anna hänen tänään korjata se. Hän vaihtaa sun sydämessä tänään. Tänään Jumala tekee sulle sydämen siirron. Hän ottaa pois kivisydämen ja pistää tilalle lihasydämen. Jos sun sydämessä on kovettunut, tuu tänne, laitetaan vielä uusi sydän. Jos sä haluat tänään ensimmäistä kertaa, että hei, mä haluan olla sun omassa. Tuu eteen, lähde nyt liikkeelle. Lähde heti liikkeelle. Tule! Nyt tule! Jeesus kutsuu, tule nopeasti! Raivaa vaan tiesi, tule! Jeesus kutsuu, tule, tule! Nopeasti! Heti vaan! Lähde liikkeelle! Tule! Tule, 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 tule! Täällä on korjaamo! Se, mikä sulla on rikki, sen korjataan! Jeesus korjaa tänään! Jeesus muuttaa sun elämäsi tänään! Ja se on ihan totinen fakta! Tule! Se on fakta, se on tosiasia! Siihen voi luottaa, siitä voi pitää kiinni! Saa elämä ja se on totta! Tule! Jeesus kutsuu! Ajattele, miten mahtavaa! Se, mikä on ollut jotenkin kaiken niin kuin aas-esteen, että se muuttuu nyt! Tule! Lähtekää yhdessä, tulkaa vaikka yhdessä, ystäväksi! Tule! Tule, tule, tule! Jeesus kutsuu, tule! Anna hänen pelastaa, anna hänen vapauttaa sun! Haluatko olla vapaa? Jeesus voi sut vapauttaa! Tule! Tule! Vielä joku pio kampaale, lähde heti liikkeelle! Uskalla! Jos on tuula ja tyttö tai poika, niin tuu takaisin! Tuu takaisin!